viivalle, hyvä hämylämy. Ja Rantanen just oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Pailoineen välissä ja vähän osuu tuohon mailaan ja siitä muuttaa pikkusen suuntaa. Oi, mikä maali. Ja kyllä Saarijärven pelaaminen viivassa. Vaikka tässä aikaisemmin studio ja kaikki olettivat, että lisää vaan aikaisemmin vetoja viivasta, mutta kyllä Saarijärven maltti avasi tämän maalin ja teki tämän maalin Suomelle. Kyllä. Mies on nuori kuin villi varsa, mutta pelaa kuin aikamies. Kyllä, ja Kamenevi käy niin kuumana tuolla, ei mitään järkeä. Kamenevi on lyönyt mailansa poikki. Venäjän kapteeni suihkuun. Venäjän kapteeni Sipuli keittää yli. Kamenev on aivan raivona, katsokaa nyt tätä miestä. Repii ja riistää, Georgiev yllätetty. Ja jos tämän Suomi tästä vielä joutuu taittamaan ja silittämään, niin voi. 3-2 ja 2-0-9 MM-finaalia jäljellä. Ja katsoppa sitä, siellä on toimitsijan käsi auki, kun Kamenev on huitonut mailansa. Ja tosta ei muuten Kamenev ihan pienellä rangaistuksella muuten selviäkään. Siinä huitoo toimitsijaa käteen. Törkeä käyttäytymistä Venäjän kapteenilta. Kyllä, porsastelu. Siitä 5 minuuttia Kameneville. Todella törkeästi lyö toimitsijaa käteen tuolla rikkinäisellä mailallaan ja siellä on käsi auki tällä hetkellä. 5 plus 20 minuuttia tarkoittaa sitä, että Suomi pelaa ottelun lopun ylivoimalla. MM-finaali. Ison äärellä oltiin ja nyt se täytyy enää nostaa se hauki veneeseen. No.